Vuokralla asuminen on toisten mielestä se paras tapa asua ja toisten mielestä vain välttämätön paha, mutta todellisuus on se, että useimmat meistä todennäköisesti joutuvat asumaan vuokralla jossakin vaiheessa elämäänsä. Samalla me joudutaan kilpailemaan keskenämme kaikista niistä tarjolla olevista vuokra-asunnoista, ja kysymys kuuluu, miten on mahdollista erottautua kaikista niistä kymmenistä tai sadoista tai jopa tuhansista muista hakijoista ja saada itselleen se paras kämppä. Mulla saattaa olla tähän kysymykseen vastauksia. Moi kaikille, mä oon Heidi-Lisa. Tässä on Kaapo, ja me muutettiin jokunen kuukausi sitten tähän suurin piirtein 34 yksiön Joensuussa. Tämä on mun tämänhetkiseen elämäntilanteeseen nähden aika lailla täydellinen asunto, ja mä maksan tästä lisäksi varsin kohtuullista hintaa. Tällä videolla mä kerron mun omien kokemusten pohjalta, mitä vuokra-asuntoa hakiessa kannattaa ottaa huomioon, miten vuokranantajiin kannattaa ottaa yhteyttä, ja mitä asioita kannattaa varmistaa ennen kuin laittaa nimen vuokrasopimukseen. Tervetuloa! Mä julkaisin pari kuukautta sitten videon, jolla mä esittelin tämän mun uuden asunnon ja kerroin vähän tunnelmia ennen ja jälkeen muuton. Jos et ole sitä videota vielä nähnyt, niin mä laitan sen tuonne ylös infopallukkaan sekä tämän videon kuvaukseen. Lyhyesti tiivistettynä. Mulla oli ollut pitkään tiedossa, että kesällä 23 täytyy muuttaa. Mä tein vuokrasopimuksen toukokuussa, alle vuorokauden päästä siitä, kun olin nähnyt tämän asunnon ilmoituksen netissä ja itse muutto tapahtui heinäkuussa. Mulle tärkeää uudessa kodissa oli se, että se on hyvässä kunnossa, sijaitsee lähellä mun työpaikkaa ja kaupungin keskustaa, ja mielellään vielä kerrostalossa, koska mulla oli ollut pitkään haaveena muuttaa ihan oikeaan monikerroksiseen kerrostaloon. Ehkä vähän outo haave jonkun mielestä, mutta sitä mä halusin. Ja kaikki nämä asiat mä myös sain, kun muutin tähän asuntoon. Ja jos mun on mahdollista saada vuokrakämpältä kaikki mitä haluan, niin se on mahdollista myös sinulle siellä, mutta se vaatii vähän vaivan näköä. Aivan ensin mä näytän teille, mitä mun parvekkeelle on tapahtunut sitten loppukesän. Mä lupasin sillä asunnon esittelyvideolla, että pidän teidät ajan tasalla aiheesta, ja voin ilokseni kertoa, että tässä näkyvä paljas betonilattia on saanut uuden ilmeen, vaikka siinä hieman kestikin. Hyvää perjantai-iltaa, hyvät ihmiset. Ja mitäpä minä teen perjantai-iltana? Sen sijaan, että esimerkiksi tanssisin jollain klubilla, tai istuisin ravintolassa syömässä hyvää illallista, tai tekisin mitään muutakaan hauskaa ja ihmeellistä, niin minä olen koneen ääressä ostamassa itselleni parvekkeelle puukomposiittiritilöitä. Ja tämä on silti niin kuin ehkä päivän jännittävin asia mulle tänään. Tässäpä olisi se, mitä tässä kohtaa uskallan ostaa. Aivan tuollaista tavallisen harmaata, mutta ilmeisen helppohoitoista tavaraa on tulossa, ja mä oon siis laskenut ties kuinka moneen kertaan, että kuinka paljon tähän pitäisi niin kuin ottaa näitä 30 senttimetrin mittaisia lattoja. Parveke on siis leveydetään 3 metriä ja pituudeltaan, tai mikä tää suunta nyt onkaan, niin sen suurin piirtein 215 senttimetriä, eli reilu 2 metriä, ja tällainen humanistin lyhyellä matikalla, niin mun pitäisi hankkia 12 pakettia näitä, 5 kappaletta sisältäviä lattapakkauksia, mutta koska olen hieman peloissani, niin tilaan vain 10, jotta sitten minulle ei vahingossa tule aivan liikaa, jos olenkin laskenut väärin. Joten tilataan nämä ja katsotaan sitten, että milloin ne tulevat ja osaanko minä kasata ne ja miltä ne sitten näyttävät tuolla parvekkeella elävässä elämässä. Siinä he ovat. Pitäisi tutkia sisältöä, onko kaikki tilaamani laatat tulleet, mutta kasaaminen saa ehkä jäädä viikonlopulle, koska koen äkillistä tarvetta katsoa DVD:ltä vuoden 2007 Pride and Prejudice, eli Ylpeys ja ennakkoluulo -elokuvaa, joten se on ehkä tämän illan prioriteetti. Mutta viikonloppuksi on sitten hommaa parvekkeella.
Ennen asunnon hakemista. Pohdi unelma-asuntoasi ylipäätään ja unelma-asuntoasi tässä tai tulevassa elämäntilanteessa. Esimerkiksi asunnon koko, sijainti, ominaisuudet ynnä muut asiat kannattaa käydä tarkkaan läpi, jotta osaat tähdätä kohti sitä unelmaa sitten asuntoa etsiessäsi. Mä itse olen 30-vuotias, kokoaikatyötä tekevä lapseton kissanomistaja keskikokoisessa itäsuomalaisessa kaupungissa, joten luonnollisesti mulla on aika erilaisia tarpeita asuntoon liittyen kuin esimerkiksi ensimmäistä kertaa omilleen muuttavalla opiskelijalla isossa kaupungissa, nelihenkisellä lapsiperheellä maaseudulla tai senioripariskunnalla Etelä-Euroopassa. Mieti omalla kohdallasi, että mitkä on sulle niitä tärkeitä asioita kodissa. Olisi tietysti kiva, jos kaikki olisi asuntoa etsiessä mahdollista ja raha-asioista ei tarvitsisi murehtia, mutta suurimmalla osalla meistä tavallisista tallaajista budjetti on yleensä se, mikä asettaa raamit asunnon etsimiselle. Kannattaa mahdollisimman realistisesti miettiä sitä, kuinka ison osan omista tai perheen yhteisistä tuloista on valmis käyttämään asumiskuluihin, kuten vuokraan, sähköön, vesimaksuun ja muihin vastaaviin. Mulla itsellä menee tällä hetkellä aika tarkkaan kolmasosa nettopalkasta asumiseen, mutta mun tämänhetkinen työsuhde on määräaikainen ja vuoden päästä mun tulot voi olla jo ihan toisenlaiset. Tässä kohtaa kannattaa miettiä prioriteetteja, eli mikä on välttämätöntä ja mikä vaan sellaista nice to have, että on kiva, että joitakin asioita on, mutta niitä ei välttämättä ihan niin kuin oikeasti tarvitse. Ryhdy etsimään asuntoa hyvissä ajoin, heti kun tiedät, että muutto on tulossa, ja viimeistään semmoinen kuukausi tai kaksi ennen muuttopäivää. Mieluummin aina liian aikaisin kuin viime hetken kiireessä, jolloin valinnanvaraa saattaa olla vähemmän ja paine asunnon löytämisestä on luonnollisesti suurempi. Kun katselet ilmoituksia niistä vapaana olevista vuokra-asunnoista, niin kannattaa tarkastella, onko ilmoituksessa mainittu seuraavia asioita. Asunnon koko, sekä pinta-alana että huoneiden määränä, asunnon ja taloyhtiön ikä, mahdolliset menneet ja tulevat remontit, kiinteä sisustus, kuten niin kuin kylpyhuoneen ja keittiön varustelu sekä pintamateriaalit, kuvat asunnosta, asunnon ja tai kerroksen ja tai taloyhtiön pohjapiirustus. Mitä enemmän tietoa ilmoituksessa on, niin sitä helpompi sun on vertailla eri ilmoituksia ja muodostaa mielipiteitä niistä. Mä esimerkiksi en olisi kovin kiinnostunut sellaisesta vuokra-asuntoilmoituksesta, jossa ei ole yhtään kuvia tai jossa kaikki kuvat on ainoastaan sen taloyhtiön ulkopuolelta otettuja. Okei, olet löytänyt sellaisen asunnon, jossa voisit kuvitella asuvasi. Miten sä saat sen? Miten voit ottaa yhteyttä ilmoituksen laatijaan, yleensä vuokranantajaan, siten, että sun viesti ei huku sinne kaikkien muiden viestien sekaan ja sulla on oikeasti mahdollisuus tehdä vuokrasopimus siitä asunnosta? No. Joidenkin asuntojen kohdalla pitää täyttää jonkinlainen lomake netissä tai paperilla, jossa on tietyt kohdat, joihin jokaisen hakijan pitää vastata. Toisten asuntojen tapauksessa mitään ennalta määriteltyä hakemuslomaketta ei ole, vaan yhteydenotto voi olla vapaamuotoisempi. Mä puhun tässä nyt enemmän tämän jälkimmäisen tavan ja erityisesti kirjallisen yhteydenoton osalta, koska se oli mun oma kokemus tätä mun nykyistä asuntoa hakiessa. Mutta mun mielestä nämä seuraavat vinkit pätevät ihan yhtä hyvin silloin, kun yhteydenotto tapahtuu hakemuslomakkeen kautta tai esimerkiksi puhelimitse. Ensinnäkin, ole asiallinen ja kohtelias. Tämä lähtee ihan siitä, että aloitat viestisi kohteliaalla tervehdyksellä ja esittelet itsesi nimeltä. Ihan peruskäytöstapoja. Kerro itsestäsi lyhyesti ja sen kannalta, miksi olet kiinnostunut juuri tästä asunnosta ja miksi juuri sinä olisit hyvä vuokralainen tähän asuntoon. Voit kertoa esimerkiksi, asutko yksin vai kuuluuko talouteen muita ihmisiä tai eläimiä ja mitä teet työksesi. Jos haluat muuttaa asuntoon siksi, että se sijaitsee lähempänä sun työpaikkaa tai mahdollistaa vaikka sinulle jonkin tärkeän ulkoiluharrastuksen, kerro se. Jos sun perhe on kasvamassa esimerkiksi yhteenmuuton tai lapsen syntymän myötä ja tarvitset siksi tämän isomman asunnon, kerro se. Ei tietenkään tarvitse kertoa mitään sellaista, mikä tuntuu liian yksityiseltä, mutta vuokranantaja tulisi saada ainakin pintatasolla tietää, millainen ihminen sanoin ylipäätään olet ja millaista elämää sä elät. Toiseksi, pyri antamaan itsestäsi kuva luotettavana vuokralaisena, joka ei aiheuta häiriöitä taloyhtiössä. Tämä on aika monille vuokranantajille tärkeä asia. Mä itse esimerkiksi kerroin, että en käytä päihteitä, koska ensinnäkin se pitää täysin paikkansa, ja toiseksi se kertoo, että mä en esimerkiksi kännipäissäni oksentele pitkin rappukäytävää tai pidä viikonloppuisin baari-iltojen etkoja, joissa soitetaan musiikkia aivan liian kovalla.
Hiljaiset, rauhalliset vuokralaiset on hyviä naapureita, eikä asunnon omistajan silloin tarvitse stressata siitä, että juuri hänen vuokralaisestaan tehtäisiin jatkuvasti häiriöilmoituksia. Viestin loppuun laita ehdottomasti omat yhteystietosi ja mahdollisesti tarkennusta siitä, miten ja milloin sut saa parhaiten kiinni. Näin asunnon omistajan on helppo tavoittaa sut ja se myös edelleen lisää mielikuvaa luotettavuudesta ja asiallisuudesta. Vielä parempi on, jos päätät viestin johonkin lyhyen lopputervehdykseen, kuten odotan yhteydenottoa ne lähipäivien aikana, tai vastaan mielelläni lisäkysymyksiin puhelimitse numerosta se ja se. Tällaiset muodollisuudet osoittavat, että sä olet oikeasti kiinnostunut siitä asunnosta. Sen sijaan älä lähetä liian lyhyttä tai epäkohteliasta viestiä, esimerkiksi onko asunto vielä vapaa tai haluan tämän asunnon, voitko soittaa minulle. Tällaiset yhteydenotot ei kerro mitään siitä, kuka olet ja miten erotut muista hakijoista, ja lisäksi niistä tulee kuva, että sä oletat automaattisesti saavasi sen asunnon tai edes vastauksen siihen sun viestiin. Moniin vuokrailmoituksiin tulee oikeasti todella paljon hakemuksia, eikä vuokranantajilla ole välttämättä aikaa vastata joka ikiseen yhteydenottoon varsinkaan soittamalla takaisin. Kun lähetät kerralla huolellisesti laaditun sähköpostin tai vaikka valmistaudut soittamaan vuokranantajalle muistiinpanot edessäsi, niin on paljon todennäköisempää, että pääset tekemään hyvän ensivaikutelman ja sulla on oikeasti mahdollisuuksia siihen asuntoon. Tee ja lähetä hakemus tai viesti heti, kun olet päättänyt, että haluat hakea tai edes harkita kyseistä asuntoa kodiksesi, koska nopeat syö usein hitaat tässäkin asiassa. Mä itse nukuin yhden yön yli, kun harkitsin tätä asuntoa, mutta heti seuraavana aamuna ennen töihin lähtöä laitoin viestin vuokranantajalle, enkä varmasti ollut yhtään liian ajoissa. Vuokranantaja vastaa sun hakemukseen tai yhteydenottoon. Mitäs nyt? Ensimmäinen asia on se, että pyydä aina päästä katsomaan asuntoa paikan päällä, jos vaan mahdollista. Kuvissa ei näy kaikki ja esimerkiksi mittasuhteet on paljon helpompi hahmottaa livenä. Samalla pääsen näkemään asunnon todellisen kunnon sekä tapaamaan vuokranantajan kasvotusten, mikä taas liittyy siihen hyvän, luotettavan vaikutelman tekemiseen. Ja toki sä voit siinä sitten samalla itse arvioida sitä vuokranantajaa, että vaikuttaako se nyt ihan huijarilta vai onko se hyvä tyyppi. Asuntonäytössä kannattaa kysellä paljon, ihan mitä tahansa sulle tulee mieleen siitä kämpästä. Kysymyksiä voi olla esimerkiksi, että mitä säätöjä tai remontointia tai muutostöitä sä saat asunnossa tehdä, onko taloyhtiön tulossa sellaisia remontteja, mitä siinä vuokra-asuntoilmoituksessa ei ollut mainittu, voitko mahdollisesti olla yhteydessä nykyiseen poismuuttavaan vuokralaiseen ja kysellä hänen kokemuksiaan siitä asunnosta ja taloyhtiöstä, jne, jne. Ihan mitä tahansa, mistä sä haluat saada lisätietoa ennen kuin sä teet päätöksen, että haluatko sä oikeasti sen asunnon. No sitten kun sä olet hurmannut tämän sun tulevan vuokranantajasi ja hän tarjoaa sinulle vuokrasopimusta, niin ensin kannattaa varmistaa, että onko siinä sopimuksessa mainittu kaikki tarvittavat tiedot ja onko vastuut jaoteltu. Lisäksi kannattaa aina pyytää sopimuksesta kopio itselle sitten, kun se on allekirjoitettu. Aivan erityisesti kannattaa varmistaa, että onko se sopimus toistaiseksi voimassa oleva vai määräaikainen, eli pitääkö siinä asunnossa asua jokin tietty aika, kuukausia tai vuosia, ennen kuin sen sopimuksen voi irtisanoa. Sopimus kannattaa allekirjoittaa toki mahdollisimman pian, jotta pääset sitten muuttosuunnitelmissa eteenpäin ja samalla varmistut siitä, että sua ei jotenkin yritetä huijata tässä prosessissa. Jos kaikki on kunnossa ja nimet paperissa, niin voitkin ruveta suunnittelemaan muuttoa. Onneksi olkoon! Vuokra-asuntomarkkinoiden tilanne ja asuntojen saatavuus ja hinta toki vaihtelee yleisen taloustilanteen mukaan, mutta ajankohdasta riippumatta yksi asia on asuntoa etsiessä aina tärkeää. Siihen kannattaa panostaa. Koti on kuitenkin useimmille ihmisille se tärkein paikka, ja jos haluaa sellaisen kodin, jossa viihtyy pidempään, niin sen etsiminen täytyy ottaa vakavasti ja sen eteen on jaksettava nähdä vaivaa. Toivottavasti näistä edellä mainituista vinkkeistä oli jotakin hyötyä, ja jos sulla on omia neuvoja vuokrakämpän hankkimiseen, niin voit kertoa ne kommenteissa. Kiitos paljon, kun katsoit videon tänne loppuun asti. Voit antaa videolle peukun, ja kanavan saa myöskin tilata, jos tuntuu siltä. Seuraavan kerran nähdään taas ensi kuussa, ja siihen asti, ensi kertaan!